Tämä on todella turvallinen ympäristö opiskella sitä aikuisuuteen kasvamista. Kuortanen lukiohan on hyvin tämmöinen monisäikeinen, voisi sanoa, että kun miettii, että meillä on 80 eri kunnasta opiskelijoita, niin ainakin kavereita ympäri Suomea riittää, mutta myöskin sitten paikkakuntalaisille, niin tämä on totta kai tärkeä oma paikkakunnan lukio. Me ollaan yleissivistävä koulu, eli se on se meidän perustarkoitus. Ja yleisopetuksen lisäksi meillä on tärkeänä osana on tuo erityistehtävä urheilussa, ja tämä kaksoisura-ajattelu niin on meillä vahvasti mukana tässä koulun arjessa. Tällä hetkellä meillä on 275 opiskelijaa, joista reilu 200 on sitten noita urheilijoita. Viimeisen 8 vuoden aikana niin lähes 100 opiskelijaa tullut lisää, ja se on tietenkin tehnyt erilaisia asioita, mitä on pitänyt huomioida. Monelle nuorelle tämä on niin kuin iso muutos lähteä kotoa yksin asumaan vieraille paikkakunnalle. Mutta kaikkien näiden keskustelujen kautta, mitä mä ainakin tässä 10 vuosien aikana käynyt eri opiskelijoiden kanssa, kun on täällä ollut, niin on ollut aivan loistava niin kuin ilmapiiri kehittää sitä omaa kaveriporukkaa, ja mitkä on sitten tulevaisuudessa tullut erittäinkin tärkeäksi ihmisiksi. Voin niin kuin sanoa, että kokemuksesta tämä on todella turvallinen ympäristö opiskella sitä aikuisuuteen kasvamista. Lukio-opinnot yleisestikin on sen verran muuttuneet, että se on mennyt hyvinkin tämmöiselle yksilölliselle suunnalle, eli mietitään sitten, että mikä kenellekin opiskelijalle olisi paras vaihtoehto ja toimintatapa. Lukio-opinnossa nykyään on sitten apuna muun muassa erityisopettaja, mikä sitten auttaa, jos siellä on haasteita jossain oppiaineessa. Me ollaan tehty sen verran hyvää työtä täällä, että monet lajit on kiinnostunut edelleen ja monet lajit haluaisi tulla meidän tähän yhteisön mukaan. Ja siinä mielessä positiivisesti katsotaan tulevaisuuteen, että meillä olisi jatkossa myöskin uusia lajeja täällä. Lapualta on, niin Kuortanen on tässä lähellä ja pystyy hyvin pesikseen ja opinnot yhdistämään, niin oli semmoinen luonteva ratkaisu sitten siirtyä tänne opiskelemaan. Itse olen ainakin tuon pesäpallovalmennuksen perässä tullut, että on omilta tutuilta kuullut sitä, että on ollut hyvää valmennusta, että sen perässä. Opettajien sellainen joustavuus ja ymmärtäväisyys niin kuin urheilijoita kohtaan, vaikka pesäpalloilijoilla saattaa syksyllä olla vielä kausi kesken, niin ei tule sellaista paniikkia sitten, että jää ihan hirveästi jälkeen. Tietää, että lukiossa on pitkiä päiviä, niin harjoitukset niin rytmittää aika mukavasti tuota koulupäivää. Jaksaa sitten ehkä paremmin ne iltapäivätunnit, kun aamupäivästä pääsee harjoittelemaan. Kuortanen urheiluopistolta löytyy monipuolisia koulutusmahdollisuuksia liikunta-alalla. Liikunnanohjauksen perustutkinto, jota löytyy sekä peruskoulupohjaisena linjana että sitten lukion tai ammatillisen käyneille. Eli erona on vain se, että peruskoulupohjainen on 3-vuotinen ja lukio kautta ammatillisen käynyt 2-vuotinen. Sitten lisäksi ammattitutkintoja ja erikoisammattitutkintoja. Ammattitutkinnoista hieronnan ammattitutkinto, liikuntapaikka-alan ammattitutkinto, valmentajan ammattitutkinto ja sitten erikoisammattitutkinnoista valmentajan erikoisammattitutkinto ja johtamisen erikoisammattitutkinto sekä liikuntapaikka-alan erikoisammattitutkinto. Jos puhutaan lähinnä perustutkinnosta, niin siellä opinnot koostuvat aika pitkälle oman liikunnan kautta opiskelusta. Meidän kaikki opettajat ovat liikunnanopettajia ja se kertoo aika paljon siitä sisällöstä, että opiskelu on siis aika rentoa ja monipuolista. Mutta tietenkin sitten myös on näitä teoriaopintoja sekä ammattiaineissa että sitten tietysti yhteisiä opintoja, jotka meillä opettaa sitten Kuortaneen lukion opettajat. Kuortaneen urheiluopisto on Suomen paras urheiluopisto. Täällä on huippuolosuhteet, huippuopettajat ja sen lisäksi kaikki on täällä lähellä.